ja noin. Ja sori jos mun katsojat kuulu sitä alkuun ihan, koska mä vahingossa painoin F-posta enkä F9. Joo, eli me Apparafarmingin jäsen. varsin 4. Ei se värskä. Jos te ette Hei, ota mun Iron Tokeneja. Ai miksi voisin kukaan tarvitse? Mä keräsin kultaa tän ylhäällä. Kultakoneella. Espellä nyt... Mä unohdin jo teidän YouTube-kanavan. Ei, meidän, pois sieltä! Mikä se oli Espers? MC Rockers. Niin MC Rockers, me ei oo keskellä päin. Mä en soja Ei sä voit ihan sanoa Espen. Meitä on kaksi. Kuka haisee? Meitä on kaksi. Toi pitää sensuroida. Mr. PvP. Ja muakin saa kutsuahan Väinöksi. Siis kaikkien... Mun piti pitää sitä mun niin virallista nimeä salassa. Mä olisin sanonut se, jos se ei pysynyt salassa. Eikö se piti olla spesiaalinen? Älä nyt hajota sitä! Mikä tää? Ei. No, Miksi sä vitsi, mulla on 10 gollia? No arvaa miksi nää oli. Tää on tosi kiva tää läppäri, kun tää shifti laga. Noni Emppu, Obsidian tos. Obsidiani. Hei, onks se jollain sen verran antakaa blokkeja. Jota nyt voi antaa antakaa blokkeinen herra jo. Onks teillä jollain sen verran niin kamaa? Mä tarvisin vielä vitsiin. Mä tarvisin vielä. Ei mitään kivikamoja mies. Missä kivikamat on? Sun lagi. Sun äänilagi. No, aijaakin. Be the player! Ei mulla vaan. Aina ongelmat, koska jos ollaan jo huono netti, niin... Mun palkki ainakin näyttää täyttä. Jonkun äänen takaa. Ai! Hei tyyppi! Ja Soorelta tyyppi! Mun ja Espeni. Mun ja Espeni netti on Mäkin! Mun ja Espeni on molemmilla yhtä huono netti. Kurjatkaa heti. Espe, paina tää pii. Kato meidän nettiä. Se kuoli. Mulla ja sulla molemmilla vaan 3 pykälää. Sulla on täydet. Mitä mulla? Hei, Joo, mulla ei näy, koska ei mä tarvii nyt sitä heitä mulle kultaa, hei. kiitos. No, tässä on sulle 22. Me tehdään obsidiaani, ettei kukaan pääsee rikkomaan meidän munuaista. Mihin mä obsidio... Se on muna. Missä se meidän kylä? Siellä on jo 2. Okei, se Obsidiani. Mä meidän teen muna obsidiani. voi olla vaikka kananmuna. Kana. Joo, tosi hieno. Mä sain yhden. Obsidiani. Anna se mulle. Mihin mä pistän tän mun kiven? Niinku obsidiani. Mä oon keskellä, mä hain... Menee tällä Tuu hetkellä tänne. aika huonosti oikeastaan. Tossa. Mikä tiimi Miakat mä voin tappaa Me ollaan tyypin ketä. Jeri. Mä tarvin 16. Me ollaan se ylimmäinen. Tinkeri. Me ollaan... Ei me olla. Ei ollaan vaan. Meitä on eniten jäljellä. Nyt on eniten teillä. Ja me saadaan nyt timanttikone. Niin se on sieltä... Timanttikone on mun mielestä siellä katolla. Ei oo. On siellä. Ready to have... Ei ready Timanttikone on tuolla aluksen katolla. Eikä oo, se on tuolla pikkusaarella. Se pikku. Onko? Tääks? Kato! Minä on herra siinä kuule. Joo. Kekkonen on onninen. On. Kiva. Eikö sä tiedä? Se on Kannattaa laittaa älä häiritse tilanneena. Ketäs Goinio? Ei tuu. Sitten ei tuu. Mä päivitin meidän Timu. Jännä. Päivitin meidän Timukoneen. Mä otan piipiä! Ottakaa! Tyyppi! Se on tulos meidän Viisiks on meidän saarelle! timukone päällä? Mä tiputan sen. Onks... Mä unoudun!
En mä kuule. Ei, se tulee pikin. Jes, hyvä. Hyvä tyypi! Sitä se Se tappoi. se obsidian olisi ihan kiva Mä kanssa. katon, Joo, me se oli tarvitaan Emil. yksi obsidiani. Nyt mä kerään tästä vielä 2. Onks kenelläkään mulla? Oikeesti. Mulla on kyllä nyt. Mä voin meidän suojelija, mä suojelen. Niin mä en tehnyt mitään hyviä kamoja. Ei, Ei minulla Mene kuole. edes! Et sä niitä Eikö sun ruumistaa? kamat menetyksessä kuolet? Mulla on, no niin meillä on nyt kaikki obsidianit täynnä. Onko meillä tarpeeksi obsidiania? no kannattaa laittaa sitä kuitenkin pitää. Tänne tulee tyyppi. Älä tosissaan sitä Espen uhraudu. No joo, tää on vähän huono uhra. Se lähti ylös. Joo, mut mun lakis niin, et se ei laittanut sitä obsidiania. Ja se hävisi mun kädestä. Hei tyypit, auttakaa! Ne mulle blokkii, mä pääsin tonne Meillä on ylös. yksi ihan paljas kohta. Mikä tonne Se ylös? on ihan paljas blokkeja. kohta. Se pystyy vaan koskee tohon. Se tippus. No hankkiko obsidiania? No joo, meillä oli obsidiania. Meidän muna on kohta tuhottu. Lähtikö se pois jo? Siinä yhdessä kohdassa on ihan... Tässä on obsidiani. Missä ei ole vielä obsidiani? Tää on tosi Mä hidas. tiedän. Meidän Timukone on 2. Meidän Timanttikone on nyt 2. Hei, sä veit kaikki mun ironit. Mä saan obsidianin. Mulla on siis eri netti. Mä saan obsidianin. Kuulosti niin outo. Joka on lisää kuitenkin. Meidän muna on suojattu obsidianeista. Tää kuulosti niin oudolta. Mä kerään vielä 5 timua. Hei Väinö! Anna se Väinö tänne. Anna Ai Timu se mitä tänne. mä sanoin. Anna tänne, sä et tee yhdeltä mulla mitään. Anna tänne, mä haluun. Mä tein mulla pikkiä, Mä mä lähdin pidän rikkoa muita. Espenillä on pikki! Mulla on 2 pikki! pikkiä. En niin, mut mä kerään ne. Siis mä tein mun Timon. Jaa, Mä tein mun Timon. Koskaan. Obsidian. Tartan Timun Se on pikki, että me voidaan hajottaa toista. Se Mä tein on itselle. 3. Kuinka No niin, mulla on tartan tää Timun pikkiä? 3. Mä menen hyökkäämään. Etkä menee, mä tuun mukaan. Mäkin Et tuun mukaan. mä menen. Ei Hei, kaikki. ketkä mä veti? Onko se... Mäkin tuun mukaan. Ei kun Odota. 2 ja... Pelkän mul ja Väinö. Mä menen hyökkään. Tossa on keltainen. Voiks... Mä menen hyökkää. Lähdetään keltaisille. Mä tapan ton tyypin tossa. Väinö, uhraudu. Mennään tappaa se. Tyyppi, täällä on tyyppi! Mä menetin oranssi. Let's go! Rähä! Mä Auta, Väinö, uhraudun! auta. Tapa se. Mä täältä sai... Mä uhraudun. Niitten Miten sulla on munarikottiin. knockbacki? Miksi mä... Apua. Noin niitten munarikottiin. Miksi No. mä kuolin? Joo. Et mä synny uudestaan, kun meidän muna ei ollut Mä rikottu. tapata yksi jelva. Se yksi jelva. Mulla on niin asia. Ei me tuo kello. Okei, mä käyn. Minullakin. Hai, halo? Ei mut puuttuu ihan sikan ruokaa. Mulla on ihan sairaan kammas, mä menetinkin. Keltainen. Hyvä veti. Hyvä. Kato, täällä on... Apua. Otasin niitten Timukoneen. Jos joku tulee meille, niin mä Timukoneelle nää. Espen, sä sit kuolet sinne, sä et tuu takas. Yellow ei oo enää 1. Niin sekin on semmonen tyyppi, kenellä on nahka-armorit ja Timumiakka. Mä valtasin niistä Timukoneen. Sä vaan otat sen. Hajotat sen reikin. Niillä oli tie tänne ja... Niin, miten se voi vallata?
Mä tuun auttaa, mä teen mun vaan timanttia miakane. Ota mulle ja sikan ruokaa myös, koska mut loppuko healta. Ei tarvita mitään timanttimiakkoja, kun hyökätään Ei kaikki kun me tarvitaan ruokaa! Mä otin. Mulla on kivimiakka. Mä tein sen, vaikka mä kuolin. No, mulla ei oo mitään miakkaa, kun mä En sul kuolin. blokkeja. On mun stackki 3. Ei voiko heittää mulla... No kerää sit sen verran, että sä saat, niin mä menen tänne. Heittelen kamat. Se rakit povin! Se rakit Meillä on povin! liikaa ironia. Empu, anna mulle armorit. Empu, anna Ai heti! Varo silloin isku 1. Miten se tippuu? Mitä mä arkulla teen? Joo, se sifti petti. Oikeesti vähän siistiä. Yellowwit on pois pelistä. Hyvä, kerran niitä Timu. Joo, mä oon täällä niitten tiellä. Onks siellä 3 timanttikone? Häh? Onks niillä 3 Ei kun timanttikone? niillä on kaksi. Kun niillä on... Me ollaan ainut, ketä on... Veeti, tuo kaikki Timut, mitä sä oot saanut sieltä tänne, niin päivitetään. Ei kun mä oon täällä. Onko mä käyn hakemaan midlestä? Tästä tulee hieno voito oikeesti. Niin. Hei, Blulla on vaan 1 tyyppi jäljellä, nyt lähetään. Joo, lähde. Se on semmonen... Onhan Minullakin. siinä povi, mut... Aha. Ottakaa, Mulla on ottakaa, mä haluan... Silloin povi, hei. Silloin povi. Ottakaa mä tuun mukaan, mä haluun messiin. Ei kannata silloin povi. Niin, mulla ei oo miakkaa, niin odottakaa No mitä mä tuun silloin messiin, niin välit lähdetään silloin sit kaikki poviin? hyökkää, niin ei se voi voittaa. Se maita. Ja silloin rikottu tie Ei se keskelle. pysty, Ai niin. ei se pysty Eikä kaikkia oo. tappaa. Eikä Vittu, oo. On. Äsken kun mä menin sinne, niin ei ollut. No, mene katsomaan silloin. Äsken kun mä menin, niin ei sillä aina ollut. Timo. No nyt mä kerään pari timanttia tästä. Hei me pois, mä kerään tästä miten se on pari povin? timanttia. Mitä siihen tarvitaan? Mä annoin tänne, anna tänne. Tuo antaa tänne, mä voin tehdä meillä bovin. Kuinka sulla on? Tuu, antaa Mulla nyt on tänne. 5. Mä voin, no anna nyt tänne se. Mä Ai. teen sulle bovin. Mä haluun povin. No ei sitten. Mä teen sulle mitään. Mä kerron. Tee sit toi iskupovi. Niin Elämä on välillä rankkaa. Joo, tosi. Pitää rankkataan vaan sitä, että vaan kirjaa, että Väinö. Ollaan vaan tämmösiä. Ei Väinö, kun Veeti. Ai mitä? Entä? Se... Mä voitin! Mä oon paras! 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 Mä kerään. Ai me voitettiin, se kuoli. Me voitettiin. Mun eka voitto. Tää video vois olla... Me ollaan parhaita. En mä tiedä, mut... No tähän on hyvä lopettaa. Oli Joo, me ollaan tässä. kuvattu. Nähdään seuraavassa videossa. Til kaikkien kanavat. Painakaa Tilatkaa kanava. olevaa Painakaa sitä liike-nappia silleen niinku tälleen. Kajaa. Ja Ja myös sit tota noin. tykätkää. Tilatkaa myös näitten jätkien kanssa. Lopettakaa vittu. Ja jos Tilatkaa myös mulla näitten vielä kohan yksi jätkän jos, kanavat. Niitten tykkäsitte kanavien videosta, nimet painakaa. tulee Ei kun yleensä deskriptionien. jos ette